morjesta. Ja tervehdys täältä Kajaanin pallohallista. Täällä on hetken kuluttua alkamassa Siilijärven Päsiksen ja Sotkamon D-tyttöjen välisiä harjoitusotteluita ja tarkoitus olisi nekin kohta kuvata tänne Junnut pelaa Pesistä -kanavalle. Ja ihan ilmatteeksi teidän kaikkien siilijärveläisten ja sotkamolaisten pelaajien vanhemmille ja miksei myös muillekin, joita kiinnostaa syystä tai toisesta tätä peliä katsoa. Omaiset tai ystävät tai muut. Kesälläkin mä tätä hommaa haluaisin tehdä edelleenkin ihan täysin ilmaiseksi ilman mitään sen kummempia rajoitteita siitä, että missä mä saan tätä peliä näyttää tai kenelle se jakaa. Mutta tähän on tullut nyt yksi iso kapula tähän rattaaseen ja sen nimi on Pesis TV. Suomen Pesäpalloliittohan on nyt lanseerannut tällaisen uuden palvelun, jossa tarkoitus on nyt sitten kasata nämä kaikki junnupelit pesäpallosta niin yhteen paikkaan kaikkien katsottavaksi. Kuulostaa tosi hienolta, vai mitä? Mutta tässä on vain yksi pieni ongelma. Se on maksumuurin takana ja aika hintavan maksumuurin takana myöskin. Ja se automaattisesti tarkoittaa sitä, että nämä pelit yksinkertaisesti eivät ole yhtä ison joukon nähtävillä kuin aikaisemminkin. No, ratkaisuhan on se, että voihan mennä silti kuitenkin kuvata myös omalle kanavalle ja jakaa ne pelit sitten myös ilmaiseksi. Sepä ei olekaan enää mahdollista jatkossa, jos Pesäpalloliitto näitä sääntöjä, joita he ovat antamassa, niin myös pitävät yllä. Koska Pesäpalloliitto käytännössä siis kieltää yleisen striimaamisen ja otteluiden julkisen levittämisen minnekään muualle kuin Pesis TV:hen. Mulla olisi tästä pikkusen teille puhuttavaa. Mutta siitä lisää sitten sen jälkeen, kun mä oon nää kohta alkavat harjoituspelit kuvannut, jotka mä vielä ihan vapaasti saan kuitenkin ihmisille jakaa. No niin, tervehdys nyt vielä täältä meikäläisen kotistudiosta. Eli kuka minä nyt siis olen? Mä oon Forströmin Erik ja mä oon ylpeä siipeläinen. Mä oon seuran toiminnassa ollut mukana nyt useamman vuoden ja sen lisäksi, että mut on saattanut löytää Mantun kenttäkuuluttamosta silloin kun Siipe palasi Superpesistä ja myöhemmin sitten taas Suomen-sarjaa ja ykköspesistä siipettarien toimesta, niin sen lisäksi mulla on sitten omat tytöt Siipen E-tytöissä ja D-tytöissä pelaamassa. Ja nimenomaan tämän jälkimmäisen osan takia itselleni aika isoon roolin on noussut tämä otteluiden striimaaminen. Mulle hyvin tyypillistä on myös se, että mä tykkään selostaa näitä otteluita ja tehdä sillä lailla sitten kaikille ihmisille, jotka näitä otteluita haluaa katsoa, niin sen ottelun mahdollisimman seurattavaksi. Ja tosi paljon sieltä on tullut todella hyvää palautetta ja iloista palautetta, etenkin just vierasjoukkueelta siitä. Tämä vitsi, että oli kiva, kun saatiin tämä ottelu sitten heillekin näkyviin ihan selostuksen kanssa. Mutta se ihan paras palaute, mitä tulee, niin se tulee näiden pelaajien vanhemmilta ja isovanhemmilta, jotka ylipäätänsä pääsevät sitä kautta osallistumaan sen lapsensa harrastukseen, kun pääsevät näitä pelejä katsomaan. Ja etenkin tämmöinen niin kuin isovanhemmilta tuleva palaute on tosi lämmittävää. Ja mä oon tässä vuosien saatossa nähnyt tämän harrastuksen kanssa nyt sitten tosi paljon vaivaa. Me ollaan yhdessä mun kollegana Timo Pirskasen kanssa saatu aikaiseksi tämä Junnut pelaa Pesistä -kanava, johon ollaan saatu todella iso osa siipeläisten otteluista laitettua. Me ei rahasteta tällä kanavalla pätkän vertaa, me ei ole tästä penniäkään saatu, eikä myöskään ole tarkoitus koskaan tällä minkäännäköistä rahaa tehdä. Ja sen motiivi on ollut ihan puhtaasti se, että saadaan nämä pelit mahdollisimman monelle halukkaalle nähtäväksi. Ja parhaimmillaan siellä ottelussa kun ottelussa, siellä on helposti parikymmentä yhtäaikaista katsojaa. Ja jopa tämmöisille D-tyttöjen harjoitusottelulle saattaa tulla jopa siis 200-300, jopa 400 katsomiskertaa YouTubessa, kun näitä jaetaan eteenpäin. Siis ilmaista näkyvyyttä.
Ja kuka tietää, jos vaikka joku kerta olisi ollutkin sillä lailla, että joku pelaaja olisi, nyt en puhu mistään siipestä pelkästään, vaan ihan pesisjunnuista yleensä, että jos joku pelaaja olisi vaikka kaverilleen näyttänyt pätkän siitä, kun oli itse pelaamassa pesistä, niin jos vaikka saisikin tulemaan mukaan sinne harjoituksiin, niin kuka tietää, näinkin on saattanut joskus tapahtua. No miten tämä liittyy nyt Pesis TV:hen? No luonnollisestikin sillä lailla, että liitto haluaa, että kaikki, myös nämä junioriottelut, laitetaan Pesis TV:n alle. Sanotaan tähän aluksi nyt sitten se, että Pesis TV-konseptina sinänsä ei ole maailman huonoin. Kun puhutaan edustusten peleistä, aikuisten sarjoista, Superi, Ykköspesis, Suomen sarjat, Maakarit, sun muut, niin kyllä mä sen perustelun voin ymmärtää, että tehdään alusta, johon ne kaikki pelit laitetaan, ne on sieltä sitten helppo löytää, ja joukkueella on myös mahdollisuus sitten kerätä rahaa tätä kautta. Tämä on ihan ok. Välillähän se saattaa suolaiselta tuntua, että pitäisi maksaa 5 euroa yhdestä niin kuin alemman sarjan pelistä, mutta niin kuin, semmoista se on, ja jos se halutaan näin hinnoitella, niin sitten se halutaan näin hinnoitella, ja asia on sillä lailla ihan ok. Mutta kun puhutaan näistä junnupeleistä, niin ketkä oikeasti seuraa niin kuin G, F, E, D-ikäisten tyttöjen pelejä? Onko näillä peleillä oikeasti semmoisia katsojia, jotka eivät ole jollain lailla suoraan joko näiden pelaajien, jotka eivät ole suoraan näiden pelaajien omaisia tai läheisiä vähintäänkin? Ja kuinka moni tämmöisistä sitten oikeasti saataisiin kääntymään niin kuin Pesis TV:n maksajaksi? Että yksi niin kuin kokonainen kausi, että mitä mun pitäisi maksaa minun omien lähetysteni katsomisesta, kun mä niitä tytöille kuvaan, niin se on 70 euroa. Ja se tarkoittaisi myös sitä, että mun pitäisi isovanhemmilleni, jos niin kuin pelataan oikein, koska eihän tunnusten jakaminen tietenkään ole sallittu. Muutahan voidaan antaa kaikille siipeläiselle 1 tunnus ja kaikki katsoo pelit siitä, no problem, mutta siis että isovanhemmat niin kuin joutuisivat maksamaan myös 70 siitä ilosta, että saavat lasten pelejä katsoa, jotka aikaisemmin minä olen heille tarjonnut ilmaiseksi. Ja tästä aiheesta, kun on keskusteltu muun muassa Rantatorikan kanssa, ja oli myös tämä Pesis TV:n, nyt en nimeä muista, mutta tämä henkilö, joka vastaa siis Pesis TV-palvelusta, niin heidän kanssaan oli lyhyt palaveri, minä, Timo Pirskanen ja sitten vielä muutama muu toimija Siipeltä. Niin käytännössä ihan suoraan tuli selväksi, että näissä junnusarjoissa maksajia ovat nämä omaiset ja vanhemmat. Eli siis tämä Pesis TV käytännössä on siis ihan rakkailla rahastamista. Käytännössä. Me maksetaan jo valmiiksi joukkueille ja seuroille siitä, että lapset saa pelata. Ja nyt pitäisi vielä pulittaa sitten 70 ja leireistä vielä sitten 30 per leiri, että saa lasten pelit katsoa. Puhumattakaan sitten siitä, että jos ne haluaisi oikeasti tallentaa nämä pelit, niin siitäkin pitäisi maksaa sitten vielä erikseen. Tämä tuntuu niin kuin aika reippaalta rahastamiselta. Ja mä oon aika varma siitä, että siis vaikka mulla itselläni, niin kun työssä käyvä suomalainen olen, niin kyllä mulla nyt varmasti rahaa riittäisi siihen, että mä voin itse maksaa sen summan. Mutta mä tiedän, että harrastajissa ja heidän vanhemmissaan on myös semmoisia perheitä, joille se voi olla suhteellisen iso raha, jota ei pitäisi sinänsä joutua maksamaan yhtään ylimääräistä näiden muidenkin maksujen lisäksi. Se ei ollenkaan niin kuin tunnu järkevältä. Plus sitten sä et käytännössä voi mitenkään jakaa näitä kenellekään muulle. Musta on ollut kiva joskus jakaa Facebookiin joku mukava klippi siitä, kun lapsi on käynyt pelaamassa. Suoraan linkata sinne YouTubeen. Ja se on voitu sieltä katsoa. Ja monet muut vanhemmat on myös tehneet samalla tavalla. Enää sä et voi tätä tehdä, ellet sä erikseen itse ensin lataa tai screencappaa sitä videota sieltä Pesis TV:stä, muokkaa sitä itse jotain julkaisuja ja laita Facebookiin, eli vaikeammaksi on siis tämäkin sitten tehty. Teknisesti ottaen tuon pitäisi olla sallittua. Teknisesti muutenkin Pesis TV ei ole kauhean
laadukas palvelu, ainakaan sen perusteella, mitä itse olen nähnyt. Yritin ihan valehtelematta nyt, kun oli Siipettärin, vaan B-tyttöjen Superpesistä pelattiin Kuopiohallissa, ja siitä oli Pesis TV-lähetys, niin yritin ihan oikeasti saada Pesis TVn appia toimimaan ihan vaan katsoakseni, että mistä siinä on kysymys. En päässyt edes kirjautumaan sisään. Ja tunnukset kyllä toimi, koska siellä selainversiolla se kyllä onnistui. Mutta kun yritin saada sitten striimattua tavaraa televisioon, niin sepäs ei sitten onnistunutkaan, koska siihen appiin itse se ei päässyt kirjautumaan. Että siinäkin on vielä aikamoisia teknisiä haasteita. Ja ne pelithän tosiaan eivät siellä säily, ainakaan nykytiedon mukaan, kun korkeintaan tyyli maks vuoden. Omat lapset ovat mielellään katsoneet myös aikaisempien vuosiensa pelejä. Ja jos ne Pesis TV:ssä on, niin ne katoaa sitten iäksi, ellet sinä itse, tai ylipäätänsä ihan kaikki. Jokainen lataa niitä itselleen talteen jonnekin nähtäväksi, että sä voit sitten ne myöhemmin jostain omasta pilvivarastosta käydä katsomassa. Niin tämä kai nyt sitten on sitten se, mitä halutaan. Ja toinen semmoinen asia, mikä todella sylettää tässä on se, että siis palveluhan on siis maksullinen, ja Pesis TV nyt velvoittaa, että seurat itse nämä kuvaukset tekevät. Niin tässä voi niinku rivien välistä nyt lukea, että se määrä ilmaista työtä, mitä minä olen niinku rakkaudesta lajiin tehnyt, jotta mä voisin muille vanhemmille tarjota siis mahdollisen osallistua heidän lastensa harrastukseen ja tuoda lisää näkyvyyttä myös tälle junnupesikselle. Ja kaikki se laitteisto, standit, mikrofonit, striimausohjelmistot ynnä muut, mitä minä ja tämä mun kollega Timo on ostanut, niin kaikki se pitäisi nyt valjastaa meidän näkökulmasta ilmaiseksi sitten niin kuin liiton käyttöön. Joo, raha menee kyllä paljolti seuroille siinä, mutta palvelun tuottaja Ikareus, niin ei sekään tätä ilmaiseksi tee. He varmasti ottavat katteen sieltä välistä, siis sitä rahastahan menee, sanotaan nyt anteliaasti, ainakin se 30% menee liiton kautta sitten Ikareukselle. Niin kyllä ne sieltä tuottonsa tekee. Niin me, jotka ollaan itse tähän investoitu, hankittu omat laitteet ja välineet, niin nyt meidän täytyy tehdä sitten ilmaiseksi rahaa myös sinne Ikareukselle. Ja tämä tuntuu ihan pikkusen epäreilulta, ottaen huomioon, että me haluttaisiin kyllä käyttää se työpanos ja tehdä näitä investointeja, jotta me voitaisiin tarjota se mahdollisuus omaisille katsoa niitä lasten pelejä. Koska kun puhutaan näistä junnupeleistä, niin eipä näillä juuri muita katsojia ole kuin ne vanhemmat ja omaiset itse. Joten minun toiveeni ja ehdotukseni on se, että jatkossa näiden junnupelien hinta on se 0 euroa. Minun mielestä se, että ihmiset saavat näitä vapaasti katsoa, on paljon arvokkaampaa kuin se, että mahdollisesti saataisiin kerättyä rahaa joukkueille, jotka sen rahan saa kyllä kerättyä joka tapauksessa ihan niiltä samoilta omaisilta, jos budjetti sitä vaatii. Mutta nytkin sitten, jos tämä oikeasti tällä rahastetaan, niin no totta kai se otetaan sitten huomioon seuran budjetissa, että nyt ei tarvitse sitten niin paljon enää vanhempien maksaa suoraan joukkueelle, koska se menee sitten vähennettynä Pesis TVn kautta. Tai sitten, jos ei haluta laittaa hintaan 0 euroa, niin sallittaisi sitten se, että ilmaisten striimien tekeminen on edelleen sallittua, jos näin halutaan. Teknisesti on mahdollista, että striimataan yhtä aikaa Pesis TV:hen ja vaikka YouTubeen. Tämmöisen mä olisin valmis vielä niin kuin purematta nielemään. Mutta nykymallissa oleva Pesis TV, ellei sitten lasten joukkue itsessään sano, että hei Erik, mä haluan, että sinä kuvaat nämä pelit Pesis TV:hen pelkästään, että et saa kuvata ilmaiseksi muille nähtäväksi, niin okei, silloin minä sen toiveen otan huomioon ja päätän sitten, että kuvaanko ollenkaan. Mutta muussa tapauksessa, koska siis joukkueen omaan käyttöön sitä kuvaamista ei voi kieltää. Joukkueella pitää olla oikeus kuvata omaa pelaamistaan
ihan sitä valmennustarkoitustakin varten. Niin minä aion kuvata näitä pelejä ihan yksityisesti ja jakaa sen linkin sitten ainoastaan joukkueen sisällä. Sitä ei enää YouTubesta erikseen tule kukaan löytämään, mutta ainakin ne mun isovanhemmat ja pelaajien isovanhemmat ja vanhemmat ja niitä, joita se peli livenä kiinnostaa, niin heidän on mahdollista se nähdä ilman, että pitää ruveta maksamaan isoja rahoja joka ikisestä pelistä. Asia myös, joka on ehdottomasti tällainen iso puute tässä palvelussa, on se, että siis tämä sisällön tuottohan siis ulkoistetaan nyt tosiaan kaikki sinne seuroille, mutta jos sä oot oikeasti maksava asiakas, niin sä odotat kyllä palvelulta jonkinnäköistä tasalaatuisuutta. Että se voi niinku olettaa, että jos toinen maksaa 70 ja saa tietynlaista teknistä striimiä, ja sitten toinen saa niinku samalla hinnalla paljon parempaa tai heikompaa, niin onhan tämä nyt myös sen maksajan näkökulmasta pikkusen heikko tilanne. Niin liiton pitäisi ehdottomasti siis, jos niinku vaaditaan oikeasti tämmöistä tuottamaan, niin joko sitten vuokrata tai hankkia tai joku ratkaisu keksiä siihen, että kaikki nämä sisällöntuottajat saisivat käyttöönsä sellaisen laitteiston, jolla sitä tasalaatuista sisältöä voidaan tuottaa. Koska eihän me nyt voida olettaa, että kaikki nämä joukkueet itsessään, niin siis pitääkö heidän kaikkien ostaa joku mahdollisimman moderni älypuhelin, että sä saat oikeasti jotain high-res-tavaraa sinne palveluun tarjottua, jos jotkut tekevät sellaista. Mitään semmoista speksiä siihen niin kuin ei ole, että mitä sinulle taataan tällä rahalla. Jos vaikka jostain pesisleiristä maksat sen 30 siitä ilosta, että saat ne kaikki pelit katsottavaksi, ja sitten siellä on näitä tämmöisiä laitteita, jotka hajoaa heti sitten, kun sattuu tulemaan kova auringon polttama päivä. Siihen nimittäin on törmännyt itsekin, että puhelimesta lähtee tehot siinä vaiheessa, kun aurinko polttaa tarpeeksi kovaa siihen mustaan kuoreen. Ja näihin saa kaiken näköisiä ratkaisuja sitten kehitellä. Mutta onko minulla oikeus valittaa jollekin tai saada rahani takaisin, jos vaikka se striimi ei toimi? Siitä kuitenkin maksetaan aika iso raha. Niin tätäkään asiaa ei ole sillä lailla niin kuin ihan loppuun asti mietitty, koska oletetaan vaan, että kyllä ne seurat hoitaa. Seuran ihmiset ostaa itse standit, ne ostaa itse kamerat tai puhelimet, joilla kuvataan. Ja sitten jos joku vielä haluaa sitten sitä laatua parantaa entisestään niin kuin minä, niin ostaa sitten omat mikrofoninsa ja muuta. Se on vaan, näin vaan sinne mennään. Penniäkään niitä laitteita ei korvata. Koska esimerkiksi oman puhelimen käyttäminen striimaamisessa, niin kyllä se sitä akkua syö pitemmän päälle. Ja se on aika kuluttavaa toimintaa tuo striimaaminen. Siinä käy laite aika kovalla. Niin tämäkin asia on semmoinen, mihin niin kuin haluaisin jonkinnäköistä selvyyttä. Niin tämäkö nyt on se tapa, jolla kun katsotaan tuota Pesis TV:n missiota, niin tämä on se tapa, jolla mahdollistetaan yhä suuremmalle yleisölle Junnu Pesiksen seuraaminen netissä. Laittamalla sen maksumuurin taakse. Minä väitän, että tämä tulee ainoastaan pienentämään näiden otteluiden katsojamääriä. Koska jos joku katsoo ottelun ilmaiseksi, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että hän katsoisi sen myös sitten maksumuurin takaa. Mutta jos se missio oikeasti on tehdä palvelu, joka mahdollistaa harrastuksen monetisoinnin, koska seurat eivät itse saa määrittää niitä hintoja niille omille peleilleen, vaan sen määrittää Pesis TV. Voi olla, että joissakin yksittäisissä otteluissa voidaan laittaa joku isompi katehinta sinne sitten
Mutta yleisesti ottaen e-juniorit eivät saa valita, että meidän peleistä ei tarvitse mitään maksaa, vaan sä maksat sen 70 iloisesti, jos sä haluat niitä pelejä katsoa. Niin se on ihan hyvä missio kyllä, jos tarkoituksena on saada rahastettua rakkailta. Tämä on mun linjaus tähän asiaan. Minä en halua Pesis TV:tä junnupesikseen. En todellakaan, ainakaan tällaisena kuin se on tehty. Varmasti oli vielä joitakin asioita tekniikasta tai muusta, mitä tässä olisi voinut kenties sanoa, mutta tälläkin videolla alkaa olla pituutta sen verran, että kiitoksia siitä, jos ylipäätänsä olet jaksanut tämän tänne asti kuunnella. Käy ihmeessä jättämässä videolle peukku ja laita kommenttikenttään oma mielipiteesi aiheesta. Nimittäin mulla on yksi pyyntö vielä teille, jotka tätä videota katsotte. Liitolta tuli kovasti sellaista signaalia, että tarvetta tällaiselle alustalle kuin Pesis TV on paljon. Halutaan kovasti yhteistä striimausalustaa ja näin päin pois. Mutta jos oikeasti olet sitä mieltä, että tämä Pesis TV tällaisenaan on se, mitä sinä olet toivonut, tai että tämä olisi edes hyvä alku, ottaen huomioon, että tämä on nyt maksumuurin taakse, mihin nämä pelit on menossa, niin onko tämä oikeasti se, mitä sä oot halunnut? Mä todella mielelläni kuulisin, että onko näitä tämmöisiä mielipiteitä oikeasti nyt suomalaisessa pesisväessä olemassa. Kiitos, että kuuntelit, kiitos, että katsoit. Nähdään siellä pesiskentillä.